No niin, oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa takaisin tänne Kosken kylään. Viime viikolla vähän sekoilin siinä, latasin jakson YouTubeen, mutta nyt ei sekoilla. Toivon mukaan tästä jaksosta. Mutta nyt pitäisi sitten... siellä onkin ensimmäinen erä jo tullut tota muroja. Olihan tää muro tehdas. No, oli muro tai mysli, mutta samapa kai toi. Varmaan mysli, mutta mulle se sovitaan, että se on muro tehdas. Tosta noin. Näinkö muro tehdas se on? Niin siinä on muroja 1000 litraa. Wheat, wheaty, chuck loopsi, happy hoopsi. Nice. Mikäs tarjous siellä? Get, buy one, get one free. Okei. Okay. Et heti lähdetään alennusmyynteihin noille. Noin murot. No ei se mitään. Sellaista se on välillä tää farmiarki. Otetaan toi kärry tosta hetkeksi pois. Katsotaas, mikäs on elukoiden ruokatilanne, lampaat, hyvä villaa tietysti aina paljon. Oh, 12 000 litraa lehmillä, niin laitetaan niille vähän lisää, niin ei ainakaan sitten. Sitten tuu puutosta niille siitä. Voisinko mä tarpeeksi lähellä ja olen. Noin. Käydään hakemaan vähän lisää saposkaa niille, niin saa mullikat tehdä meille lantaa ja lietettä. Niin minkäs verran meillä sitä on? Katsotaan sitä kohta, kunhan heitetään tää 18 000 litraa ensin. En ole varma, meneekö kokonaan. Katsotaan. Ui, meinaa osuu. Meinaa lähteä avet paikaltaan, kun pesi ajelee. Se nyt ei taas ketään yllätä. Lietet taas 16 000 litraa. Jaas. Minkäs verran meillä olisi sitten lantaa? Fiksupiha olisi tullut toista kautta. Täällä nyt ei joku 750 litraa. Mut lietettä voisi tosiaan käydä hakemassa. Otetaan tällä. Sitten pitäisi noita villoja varmaan vähän siirrellä ja... Hommaa on. Noin. Näitä johtoja ei saanut kiinni, mutta tää toimii ilmankin. Me ollaan kato omia pihoilla, niin ei täällä tarvitse valoja. Toimii ihan hyvin ilmankin. Se alkaisi aika lailla olla sitten sillä lailla, että koulut on päättynyt. Ne, joiden koulu on päättynyt, niin oikein hyvää kesälomaa heille. Mullakin tulee tässä kesällä, niin tehdään semmoisen viikon mittaisen reissun. Tehdään perheen kanssa tonne varmaan Pohjois-Norjaan nurkkappiin sun muuta, että yritän saada videot silleen, että ne tulee se reissu aikana ihan normaalisti, ettei tarvi sitten ootella. Ja kaikkea muutakin pientä. On, tonne pitäisi laittaa nestelannutetta lisää. Tuolla on ihan hyvin vielä. No säilörehu tarvis. Murot ei tarvi kyllä kauraa yhtään enempää. Rusinoita ja maissia. No maissia tulee kohta lisää. Tuolla on 19 000 litraa. Lanta on 11. No joo, kyllä toi pitäisi riittää ihan hyvin. Mitähän mä olin tekemässä? Niin niitä rusinoita pitäisi hakea. Katsotaan, josko me saatais vähän tuotua niitä tonne lisää. Jos niitä edes on siellä enää, en muista yhtään. Mut tosiaan kertokaa, onko teillä mitään kesälomasuunnitelmia?
tai kesän suunnitelmiin. Ai niin, tossa on toi ohrapelto. Ja aura. Onhan täällä meillä rusinoit. Raipaleitten käsittely tehtaallaan. Saataskos me vaikka tosta noin pari 4 laatikkoa mukaamme. Mut joo, tosiaan itse on suunnitellut sellaista reissua ja sieltä saattaa tulla vähän sitten ehkä jotain videoita TikTokia tai kuvia Discordiin. Tai sortsia, en tiedä. Sieltä reissulta. Mut sellaista tosiaan on suunnitellut. Sitten juhannuksen tosiaan vietetään. Kans poissa kotoa, en oo töissä tänä juhannusta niinku viimeksi olin. Veikkaat toi 4000 litraa juustoa riittää tonne aika hyvin. Juustoa. Osaan puhua. Noin. Mitäs se lampaitten villa nyt? Onko se nyt ihan täys? No, tää on aika täys, niin otetaan tästä nyt taas. Pari hassua. Tästä tulee taas niin ikimuistoinen matka. No niin, päästäis Lampolasta ulos, kun ne jo tippuu. Nyt vaan hyvin varovasti ajellaan. Joutuu vähän nostamaan, että päästään ylös. Älä vaan putoa. Tää on tämmönen meidän uusi trendi, että sanotaan vaan älä vaan putoa, älä vaan putoa, älä vaan putoa, ja sitten ne putoaa justiin tässä lopussa. Kyllä sen pitäisi sit mahtua. No, toi ei haittaa, vaikka ne putos tossa, mutta noin. Ei, ei. Sinne niin. Onneksi tämän piikit menee seinästä läpi. Laittaminen ei onnistu, kun mulla on ruohoa siinä. Mitä ihmettä? Mä otin tosta matkalta ruohoa vielä. Aika pähä. Otetaan ne, kerätään ne loputkin sitten pois siitä. Mikäs siinä? Kerta se nyt. Siellä valmiiksi on jo, niin 53 litraa. Niin eipä siellä paljon mitään tee, mutta noin. Sitten hypättäisikö me tuohon puimurin kyytiin? Otetaan nyt äkkiä toi ohrapelto tosta. Kerta täällä nyt puimuri on käynnissä ja niin edelleen. Niin sama kai, se on se ohrapelto tosta puida. Jos mä oikein muistan, niin se on ohraa, mutta ei siitä paljon tuu. Ei se. Ei tää mahu tosta. Eikö tää mahu mistään? Tuolta se mahtuu. Ajellaan vähän peltoja poikki. Tää on tämmönen kunnon offroad puimuri. Toimii hyvin teillä ja metsässä ja niin edelleen. Pystyy hyppiä ja pomppia. Jos siellä on New Hollandin myyntineuvottelijoita, niin siitä voitte laittaa.
hyvin brosyyriin, että hyvin on testattu Farming Simulator-pelissä toimivaksi offroad-puimuriksi. Täältä ei tosiaan paljon tätä tuu. Sitten nukuttaa ja meillä on toi maissin puinti seuraavaksi asialistallamme. Rusinoita on vielä. Siellä ei varmaan muuten ole rypäleitä. Joo. No ei se mitään. Kyllä toi tollakin menee ihan hyvin. Nesteen lannoitetta piti ostaa tohon ja... Niin. No eipä sitä oikeastaan nyt tarvi. Meillä on 5,5 miljoonaa tilillä rahaa, niin mä veikkaan, että noi kahvihommat voidaan nyt unohtaa. Me ei hirveästi enää tarvita enempää rahanaa. Tässä kuitenkin vaan vaatteista tulee ihan hyvin rahaa ja niin edelleen. Se on se, mitä me ollaan sille, talous on turvattu meillä. Tosiaan joo, se Dark Forest, niin kuten mä siinkin puhuin, että on tullut Farming Simulator, on tullut se video, että jos on semmonen recap FS22:sta, niin veikkaan, että ensi kuussa tulee cinematic trailer tai joku, jonkunlainen pieni teaseri FS25:sta, koska viimeksi kun tää FS22 tuli niin 2021 kesäkuussa ennen kuin heidän kesälomille, ja tuli cinematic trailer tästä pelistä. Minä pidän korvat höröllä ja heti kun saan itse tietää asiasta, niin teen siitä jonkun videon kyllä. Saattaa olla ihan shorts video, en osaa sanoa. Mutta katsotaan, jos tulee joku ilmoitus. Toivottavasti tulisi. Mutta siitä Dark Forestista, niin vähän vaikuttaa siltä, että se meidän miljardihaaste, niin siinä saattaa kestääkin vähän pidempään. Koska ei sitä rahaa ihan niin nopeasti tuukkaan, mitä mä oletin. Mutta me vedetään sitä niin pitkään, kunnes meillä on se miljardi tai FS25 on julkaistu. Sitten tääkin kartta alkaa olemaan aika lailla sille itsensä toistoa. Vähän niin kuin nämä kartat yleensä tulee olemaan. Et sen takia me nyt on ottanut esimerkiksi noin... murotehtaa sun muuta, mitä mulla ei normaalisti ole. Myydään toi pois. Ei. Toi pois. Niin. Oho. Ai niin, tää meidän pöytä pitäis vissiin levittää, että saatas... vietyy tää tonne vajan taakse ja vissiinkin huomenna sitten edessä toi maissin puinti. Mihinkään mä ton ohran? No eipä sillä oikeastaan muuta merkitystä ole, kun laitetaan se tähän meidän all-in-one productioniin. Mut tosiaan tääkin kartta alkaa olla aika itsensä toistoa. Niin, tää vois kattoo ihan huvikseen jossain vaiheessa, että... löytyskö jotain
hyvää karttaa, jota voisi aloitella. Semmosta, että saisi niinku vähän jotain uutta taas. Mut sen mä sanoin, että mä en enää oikeastaan tykkää siitä, että pitää on tuo teleportti pois päältä. Se aika, mikä mullakin menee näiden koneiden tuo kävelyyn. Välillä mä käytän siis ihan nopeutan kävelynopeutta ja niin edelleen. Se on aika aikaa vievää. Oikeata elämäähän se on ensin mitään. Pitäis vaan jaksaa tuoda nää koneet aina takaisin. Mutta kun pesi on laiska ja pesi ei jaksa. Tai oikeastaan pesi ei muista myöskään. Vähän joutuu vielä ajaa eteenpäin, että saat on vähän suorempaa. Noin. No niin, nyt ollaan sitten puussa kiinni. Joo, nyt. Noin. Joo, mä tiedän, että mulla on vähän mennyt säännöt, että palautetaan koneet, jos jäädään jumiin ja bla bla bla. On jäänyt vähän hoitamatta, mutta tällaista se on. Sitten voitais nukkua. Eläimilläkin on ruokaa, niin nukutaan tonne 8 asti. Se on ihan hyvä mun mielestä. Tuotantokustannukset on aika maltilliset vielä, kun ottaa huomioon, että se on se alle 800. Siellä on muroja tullu. Lannoitettakin on ihan hyvä määrä. Paljon me saataisiin siitä rahaa? Lannoite. Missä on tuolla? 400 tonnia. Ei paha. Onks nyt syyskuu? Oho. Elukat. Maito olisi taas 16 000 litraa. Mitäs meidän... Just. Ei meidän nyt paljon tullut tota... rahaa noista tuotteista, mutta onko toi pelto nyt tuolla valmis? Ei ole. Milloin se on valmis? Haha, marraskuussa. Mitä? Jaha, selvä. Sitten se on marraskuussa valmis. Mitä me keksittäis? Täällä olisi vehnää 29 000 litraa. Täältä puuttuu noita. Tää olisi tosi kiva, että tätä kasvasit vähän nopeammin. Jaa. Mitähän sitä sitten keksis? Meidän palmetti on jossain täällä. Palmetti. Aa, sä oot siinä kärryssä kiinni. Hyvä. Mielenkiinnolla oota, että paljon me saadaan sitten kaikista näistä tavaroista rahaa, kun myydään, kun sarja lopetetaan. Mä veikkaan, että sarja loppuu jaksoon 50, eli aivan piakkoin. Mitähän me tosiaan keksittäis? No tossa olisi tota ruohoa, jota ajella, mutta tosiaan haluais mahdollisimman paljon teille uutta hommaa, mutta tämä kai se on ajella tosta
ruohoa. Mua harmittaa, että tohon meidän leikkuriin, niin siihen saa paalikonetta kiinni. Mitä ihmettä? Mulla on tää niinku 33 000. Ah, mulla on jäänyt tää tänne. No ei se mitään. Ei me tarvitakaan ihan heti säilörehua. Ups. Puutkia on kasvanut ihan kivasti. Paremminkin olisi tietysti aina voinut olla. Tai nopeammin, mutta eihän ne oikeassakaan elämässä niin nopeasti kasvaa. Noin tosta. Säilörehu sinne, niin saadaan seosrehu. Mutta katotaas. Saatetaan silti tarvita. Joo, ruoho alkaa olla aika lopussa. No. Tarvitsemme siis silti leikata tota nurmea tosta. Tossa olisi toi yksi paali. Tää on ollut siis tosi kiva kartta kyllä, en mä sitä sano, mutta tässä on nyt aika monta jaksoa painettu menemään, niin alkaa olemaan vähän sellaista, että tehdä koko ajan tulee uutta ja niin edelleen. Tai koko ajan tulee uutta. Ei koko ajan tule todellakaan uutta, vaan aika paljon niinku toistoa. Toistoa tulee tässä pelissäni. Senkin takia olisi varmaan ihan kiva vaihtaa sitä karttaa. Kun alkaa miettiä, niin meillä on ihan törkeä iso tää meidän farmi. Yksinään hoitaa tää on tosi haasteellinen. Mitäs tossa kasvokaa? Oliks toi vehnää? Katotaan säkkiin. Taisi olla vehnä. Joo. Potentiaal harvest quality. 37 000 litraa vehnää. Tästäkö? No on se kyllä vaan lannotettu 50%, mutta mä annan ton tyypin ensin ottaa omat vehnänsä siitä. Sit mietin, että josko se. Toisaalta tää on jakso 46. 4 jaksoa maksimissaan jäljellä. Se ei oo kiveen hakattu se, että tää jatkuis sinne 50 jaksoon asti. Mut siellä oli se yksi Lost Worlds kartta, mistä mä tein ne tsekkasin niitä karttoja, niin oli vähän semmonen No Man's Landin tyyppinen, mut toisaalta nyt kun on tehnyt, mulla on Dark Foresti, se on todellakin semmonen, että aloitettu nollasta ja nyt keletään vähän rahaa. Tässäkin me aloitettiin aika pienellä kalustolla. Niin ehkä olisi joku semmonen brittiläinen, saksalainen kartta tai joku eurooppalainen. Amerikkalaiset kartat, ne on siis hyvin tehty, en mä sitä sano, mutta niissä on niin pirun suuret ne pellot ja niin edelleen. Se on oikeasti tosi haasteellista yksin hoitaa niin isoja peltoja. Et jos sulla menee pellon puimiseen tunti aikaa, ja siitä pitäisi saada noin puolen tunnin video. Ei sitä jaksa kukaan.
Ja sitten mä vaan ihan rohkeasti otan Eurotruck Simulatorin toiseksi videoksi. Sekin on aika aikaa vievää, mutta toisaalta ei niin paljon. Sitä pystyy vähän niinku nopeuttaa ja niin edelleen. Editoinnin taikaa tehdä, niin. Sieltä on tulossa kyllä uusia pelejäkin ja niin edelleen. Se Aska mua nyt kiinnostaa hirveesti. Harmi kun siitä ei mitään. Tai siis sehän on Early Access peli. Mut sitä ei oo niinku hinnoiteltu vielä mitenkään. Jos mä oikein muistan, niin se on Early Access. Mut siitä on siis ollut jo pelitestit sun muuta, että niihin mä en pääse mukaan. Se tosiaan se Aska kiinnostaa. Mua siis kiinnostaa tosiaan tämmönen survival crafting. Valheim, It's Come. Ton tapaset Seven Days to Die. Se olisi yksi mitä voisi pelailla. Mut sit toisaalta taas kaupungin rakennuspelit. Ja kiinnostaa myös simulaatiopelit ylipäätänsä. Simulaatio ja survival. Ja mikä parasta, jos ne pystyy yhdistämään? Yksi mitä mä oon miettinyt, niin sitten kun tulee se uusi Microsoft Flight Simulator, niin se on kans semmonen, että sitä voisi vaikka vähän kokeilla. Et jos käyttäis vaikka, jos se tulee Game Passiin, niin sitä voi sitten kokeilla. Saa nähdä, mitä kone jaksaa pyörittää. Tää on nyt ollut vähän semmonen höpötellään tulevasta jakso. Tässä ei nyt Farmille sinänsä mitään erikoista ollut tapahtunut. Tää nyt on ollut vähän, höpötellään niitä näitä ja kerrotaan suunnitelmia ja mietitään tulevaa, niin. Tää on ollut ihan kivaa. Tässähän se on mennyt puidessa ja ruohoa leikatessa. Tosiaan mä taidan jäädä tänne ajelemaan tätä meidän ruohoa tästä ja viedä sen sitten tonne meidän seosrehuruokinta tehtaalle. Mua ärsyttää tämän pellon muoto oikeasti aika paljon. Koska tätä ei saa mitenkään järkevästi vedettyä. Toi toinen, toi isompi pelto, niin se on ihan fine. Ei mitään ongelmaa. Se on helppo ajaa ja niin edelleen. Mut tää kun tää. Tää ei mitenkään niinku järkevän muotoinen kuin tuossa toi saareke. Niin edelleen. Mutta hei, minä kiitän kaikkia, jotka tulitte katsomaan ja kuuntelemaan mun höpötyksiä. Niissä on välillä kestämistä. Ja tosiaan, jos tulee jotain ehdotuksia jostain kartoista ja niin edelleen, niin saa laittaa ehdotuksia. Kertokaa hei, jos haluatte, että mä tekisin sit Eurotruck Simulatorista jonkunlaista videoa. Se olisi ihan kiva tietää sitten. Kyllä. Meinaan kun sitä on toivottu ja nyt kun sieltä tuli se 1.5-versio, vaikkei siinä olekaan Pro Modea,
mulla käytössä. Se voi silti olla ihan hyvä, tai siis onkin ihan hyvä. Oonhan mä sitä pelannut nyt tässä viimeisen viikon aikana niin aika paljon. Testannut miten se toimii, mutta mulle ratti ja polkimet on nyt yhdistettynä tilapuutteen takia, että se on sitten vähän... Täytyy katsoa, jos mä hankkisin vaikka 360 ohjaimen ja... Tai siis Xboxin ohjaimen, 360. Herran jumala, mä oon vanha. Kyllä, Xbox 360 ohjaa, koska se tuli? Aika kauan sitten. En ole hankkimassa Xbox 360 ohjainta, vaan Xboxin ohjaimen. No samanlainenhan se on edelleen, mutta tiedät mitä tarkoitan. Kyllähän sekin toimistossa, eihän siinä mitään, mutta... Sitten on miettinyt, että kokeilisi pelata sitä ETS:ää, niin tuosta telkkarilta, jos olisi se ohjain. Niin... Sillähän se menisi. Mut hei, tosiaan kiitoksia kaikille, jotka tulitte katsoa tätä jaksoa ja edelleen kiitos kaikille katsojille ja 500 tilaajalle. Se on mulle tosi iso virstanpylväs, että saadaan katsojia niin paljon, että tykkäävät tilata. Et se on tosiaan kiitoksia siitä kaikille. Mutta tosiaan näihin kuvia tunnelmiin, niin minä otan tästä vielä äkkiä yhden kuvan. Otetaan laitti päälle. Noin. Kummalta puolelta se kannattaisi ottaa? Otetaan nyt tältä puolelta. Tosta toi ja... Noin, saada. Kuvakin siihen. En tiedä yhtään, millä nimellä kutsun sitä jaksoa vielä, mutta eiköhän tää joku höpöttelyjakso. Mutta edelleen kiitoksia kaikille ja me nähdään sitten torstaina miljardieurohaasteessa ja näihin kuvia tunnelmiin, niin Vesi toivottaa oikein mukavaa päivänjatkoa ja se on moro!